Suloisia ovat ajat, joina kokee asioita ensimmäistä kertaa. Asia, jonka ymmärtää, kuten asioilla on tapana. Jälkeenpäin ei liian myöhään. On koittanut toisenlainen aika. Huomaan olevani loputtomassa luupissa. Pieni asunto laitakaupungilla toimii viihtyisenä hautana. Vuosien varustelun ansiosta. 50 tuumaa 4K-televisiota, tietokoneet, kitarat. Sitä alkaa tehdä summausta elämästään. Ja kuten ihmisillä on tapana, on kovin helppoa nähdä huonot asiat, joiden vuoksi valvoo öitä. Kaikki mikä meni vikaan, mistä jäi paitsi. Sitä muistaa unelmansa ja epäinhimilliset esteet ja ymmärtää, että unelmat on paras unohtaa ja tappaa. Ja makoilee sängyllä päivästä toiseen ja katselee television värejä seinällä. Katselee ikkunasta piirtyviä valoja ja kuuntelee kerrostalon viikonloppuääniä ja kuolee näissä hetkissä aina uudelleen, vaikka yhä hengittääkin.